Nyt minun käy sääliksi Etelä-Afrikan neekerit. Mutta entäpä jos minulle taas huomenna tarjotaan 5000 pesoa samasta tempusta? Mikä silloin neuvoksi? Minun täytyy ajatella perhettäni. 5000 pesoa on 5000 pesoa. Ja entäpä jos afrikkalaisten sijalla olisikin brasilialaiset, niin mikä silloin neuvoksi? Minä vannon teille, etten tiedä. Lisäksi vaimoni sanoi minulle, etten ollut enää samanlainen kuin ennen. Ei älkää itskö nauraa. Ja tietenkään.